Tervetuloa tähän runo- ja musiikkituokioon Utajärven kirkkoon. Tämän tilaisuuden nimi on Kevään ihmeiden äärellä soi luojan kunnia. Ja me ollaan järjestetty tämmöisiä runomusiikkitilaisuuksia. Viime kesänä oli ensimmäinen tämän tyyppinen ja sitten joulun alla toinen ja tämä on nyt sitten kolmas. Eli vähän semmoinen jo perinteeksi tullut. Ja tänään on suvivirren sunnuntai ja lopuksi laulamme sitten suvivirrestä. Tosiaan pian säkeistö ja yhteislauluimme ja ne sanat on siellä meidän käsiohjelmassa. Runoja lausuvat Ella Erkkilä, Maira Kaakinen, Liisa Karppinen, Sinikka Karvonen ja Anni Palokangas. Musiikkiavustajina lauluryhmä. Satu Krip, Tarja Mattila, Anja Kiloneeri, Eva Salminen, Anna Väänänen ja Maija-Liisa Väänänen. Lisäksi Mari Kemppainen soittaa kanteletta, Anna Manninen viulua ja myöskin säästää pianoa. Ja hänen tyttönsä Helen Manninen laulaa Suvi Suonsivu soittaa klarinettia ja minä säästän pianoa. Hartauden pitää Henki Nitsinen. Ja kuvaajana on Raimo Honkanen. Tähän me olemme istuneet lepäämään. Kohmeiset kädet tauonneet talven työstä ja laskeutuneet syliin odottamaan, että sulaisivat. Tähän me olemme istuneet kuulemaan, miten kevään ihmeiden äärellä soi luojan kunnia. Kun kevein siivin kevättä kannetaan routaisen maan syliin, pakahtuvan veden pauhu tyyntyy pulppuavaksi lähteeksi. Pauhun tulvassa maa hevää kukkimaan ja ihme kypsyttää laihon leiriksi. Tähän me olemme istuneet laulamaan suven laulua. Heleän vihreässä riemussa kevät virsi soi kirkkaasti. Riite soiden silmissä sulaa, jäähyleet kirtoavat ja särkyessään herättelevät kuin kanteleen tien. Tähän me olemme istuneet kiittämään elämän lahjasta, hallan ja helteen juoksusta, jaetusta leivistä. Kuoreisista murusista kämmeneltä. Tässä on hyvää levätä sulaneiden käsi.
käsin varmoin rahakin kukkasia koulutsin. Kastelin ja istutin värikkäisiin ruukuihin. Hentovartsi ikkunaan tahtoi valon varttumaan. Joku paikkaan suojaisaan vahvaksi jäi kasvamaan. Herkin sormin, sydämin, rönsyydyttä ojensin. Nostin valoon, karjohon, sinne, missä paras on. Niin kuin kukat ruhussaan, ihmistaimet hienoissaan, avaivat nukkujaan, uuteen aamuun, ihanaa. Repussa leivän tuohi littiä lähti, mätäs suurella puun. Kanssani etkö lähde, metsään toukokuun. Polkua koukeroista, metsä sinua vie. Ihmettä tuskin moista, tarjosi tasainen tie. Asuu kaikissa puissa kauneus tilainen. Viipyy lintujen suissa onnisen. Repussa leivän tähden, kanssani etkä lähde. Siellä juurella puun on tuuli hitti ja lähde. Lähde toukokuun. Jokainen kevät nostaa kyyneleet silmiin ilosta, sillä tämä maa on niin kaunis. Järvi on aina uusi ja erilainen. Rannoilta kahvin ruskea, keskeltä kirkas. Se näyttää virtaavan kuin joki kadoksiin metsiin. Lämpiminä aamuina sen kiekoo suun.
sinertävä kuin aamumaita. Sateella sen silkki on harmaa. Kirkkaat aamut kohoavat, päivä ja yö vaihtelevat, sadeilla kuumas ilma. Vuoden aikojen lähtö ja paluu, lintujen laulu, äänten häikin, aamu ja ilta. Kevät ja syksy palautuvat hämmästyttävät minuun. Lasten sanoja. Rutistin kolmevuotiaan arkkitehtiä ja sanoi tykkäväni hänestä, johon poika kommentoi, mä katsois tykkään susta. Veera sai pikkuveljen syvinsä ja hän totesi, tällä on reijät nenässä. Aikuisten kyselyssä, miksi ihmisillä on reijät nenässä, tyttö totesi, kaivamista varten. Kauniina kevättäivänä aurinko säteli järven jäällä. 2-vuotias Anna kuulasi, äiti katoo, nyt aurinko on mennyt uimaan. Pikku Iiris muutti Helsingistä Rovaniemelle ja pari viikkoa muuton jälkeen totesi äidille, äiti, mä osaan sanoa kylmä ja valaamis. Vielä itki ja kylmä vieläkki koskelle. Tyttö pyysi, äiti, ota yliin, mulla on itku koskella. 5-vuotias Riikka opetteli lukemaan ja kysyi äidiltä, tunnetko sä tätä lintua, kaunis kairakka? Äiti, kestääkö nää nyt tätä huuliharkutinta, varmasti minä alettuaan soittaa huuliharkua.
3-vuotias Pelle hermostui liikennevalossa äidille, kun äidille ajanut päin punaista. Miksi nämä mennyt, kun mehän ollaan kumpikin tyttöjä? Isä nukkui vuosaten soppalla. 5-vuotias Annette totesi, äiti katoo, iskä kehtää. Äiti kysyi 3-vuotiaalta Hannelta syömin päälle, että mitä sanotaan. Äiti saa syödä loppuun. 2,5-vuotias Kaisa yritti poria mandariinia ja toteaa, tämä mandariini on lukosta. Äiti ja isä juttelevat keittiössä 3-vuotias Joonatan sanoo, nyt mun pitää kyllä keskeyttää tuon teidän leikkijatkitaan maitoa. 6-vuotiaalla Sandralla oli suru kissan kuoleman vuoksi. Hän lohdutti itseään toteamalla, onneksi se ei kuulu sukupuuttoon.
saana suolla täällä harmaa, vanha viettäkin, nukkamielu, vanhan mallinenkin. Mutta mitäs takista? Se astui kulkinat sen Ylen juhlallisena, kallellansa pää kuin esteetikon. Silisteli väliin silmiänsä, niin kuin peilinäyttelyssä tehdään. Katsoi joskus ylös ympärille, sitten jälleen maahan mietteissänsä. Pää ja kaula keikkui täynnin tahtiin. Joskus hyvähti se poikki mättään, vähän niin kuin varkain arvotansa. Palas sentään juhlakylmiin kohta, käynnissänsä vakaan verkkaisessa. Peikautui niin kuin ohiminen lähteen silmässä ja suoristi he. Arvokkaa peitopisesti luokan eessä koulutarkastajaa. Mikäs kun on luonnon luoma lahja? Arvokkuus on kurjen toinen luonto. Totta puhui, oli arkitöissään kuutti kesken elämänsä proosaa etsimässä suosta sammakoita. Armas koulua, siihen jokseen tulla lennähti kuin puutapilvi olisi lehahtanut taivaalta. Päivää kuomakulta, kaunis ilma. Vastaisko tuolle, mieti kurki. Heitti olan takaa ylpeästi, anna se jää kauniin ilman olla, mitä siitä minulle sä haastat. Eikä mennyt kurki joutsen hämillensä, laukas vastaan sanan voimallisen, jotta melkein hyväksi meni kurki. Terveisiä veli taivahasta. Taivahasta. Tuota, mitä se on? Kysymys kuin varkain palasti he kurjen kielen alta. Jouksen itseksensä silmää eskein alkoi mielevästi tarinoida. Ettäs kysytti, se vast on jotain. Se on paikka paljon kauniimpi kuin on suo ja maa ja metsä tuossa. Pilveen päällä. Päivän tuolla puolella, yläpuolella Vipajärven tähteen, iki ihanainen maa on taivaan. Kaik on siellä paljon parempaa, mutta onko siellä sammakoita, tarttui tosi innostunut kurki. Mitä? Sammakoita? Eihän toki. Kurki kaasi hallituksujen kaulaa, sitä minäkin. Ei sammakoita, mitä sitten itse taivaasi. Thank you.
Nyt kuulet sitä aikuisten sävyä. Taitava mies teki mitä tahtoi. Rakensi taloon, huolaili savesta linnun, pesti puusta ihmisen, kehitti hevosen, korjasi automoottorin. Taitava mies katsoi käsiensä työtä ja näki, että se oli hyvä. Suorikkaat, karjaat, lämpimät kädet, 10 joustavaa ja vahvaa sormia. Hän viheteli matkallaan, pyöritteli käsiään, katsoi kämmeniään. Kämmenien voimoja ja mietti, kuinka ison linnun munan voisi kätkeä myrkkiin. Hiekkaisessa polussa oli rankkasateen muutama kuoppa. Taitava mies ei nähnyt kuoppaa, vaan nätkähti täistikään maahan. Kädet taipuivat kuin ohkan niska ja mies tuli puhuta kivusta. Aikanaan kädet paranivat, mutta jäivät voimattomiksi kuin hukkasit. Taitava mies ei suostunut sohvan pohjalle murehtimaan. Hän asteli pitkin hyvien kuijan ja näytti väärän näkyvöitä käsiään vastaan kuljoille. Ensin tuli vastaan pieni tyttö. Mitä minä teen näillä käsillä, mies kysyi. Tehän hyvä pitää nukkulaa vaan sylissä, tyttö sanoi. Tule meille leikkimään. Taitava mies kiitti ja käveli eteenpäin. Vastaan tuli nuori poika. Mitä minä voin tehdä näillä käsillä, mies kysyi. Niin on hyvä takuuttaa, poika sanoi. Tule illalla katsomaan, kun otimme kalloa. Mies kiitti ja jatkoi matkaa. Vastaan asteli johtaja saapui kädessä. Mitä voin tehdä näitä käsillä? Taitava mies kysyi. Ryhdy tietäväksi kertojaksi. Kerro, mitä kaikkia olet käsillesi tehnyt, johtaja sanoi. Tule huomioon minun työpaikalleni. Taitava mies kiitti ja katsoi käsiä. Nämä ovat vain kaksi kättä, kaksi vajaalaista kättä, mutta voin tehdä niillä mitä ikinä haluan. Siitä lähtien hänet tunnettiin taitavana miehenä, jolla on ihmeelliset kädet.
hätkäilemättömät hyvät jälleen kerran on herättäneet elon koko luomakunnan. Ja maailma on räjähtänyt täyteen luomisen vajua riemua. Juuri tänään tahtoisin laulaa ylistyslaulun sinulle elämä. Tahtoisin laulaa lasin kirkkaan laulun, jonka sävelys oli kuulalla ja kauniina, niin kuin mustavastain huilu pimeässä kesäyössä. Tahtoisin laulaa yksinkertaisen laulun, jonka jokainen sana on tosi ja aito, niin kuin koivun tuoksu ensimmäisen kevätsateen jälkeen. Tahtoisin laulaa näin. Rakastan sinua, elämä. Rakastan silloin, kun annat. Kun ruhtinaslahjoisi runsaus ryöppyää ylitseni. Kun ilo, hellyys, ystävyys, ihmisen läheisyyden lämpö lankeavat osaksini. Ja sydämeni on kevyt ja onnellinen. Mutta tahtoisin oppia rakastamaan sinua silloinkin, kun sinä otat. Kun vaadit takaisin jonkun lahjoistasi, kun kiellät jotain keskeistä. Jotain, jota ilman on antiota elää. Tai pakotat minun hyväksymään kipeä etelien jäähyväisten välttämättömyyden. Sillä saaminen ja luopuminen, tuleminen ja lähteminen, alku ja loppu, kaikki ne kuuluvat sinun kuvasi elämä. Ja siksi tähden tänään kiittää sinua kaikesta, itkusta ja naurusta, ilosta ja tuskasta, rakkaudesta ja rakkaudettomuudesta, kukkimisesta ja kuihtumisen kivusta. Sillä katoamisen ja kuoleman varjon alla täyttää sydämeni riemuitseva kiitollisuus. Olen saanut olla ihminen. Thank you.
oppisimme olemaan kiitollisia pienistä asioista. Laulusta, joka vie ajatukset muualle, sillä on niitäkin, jotka eivät voi kuulla. Auringonlaskun kauneudesta, sillä on niitä, jotka eivät voi nähdä. Kotimme lämmöstä, sillä on niitä, joilla ei ole ollenkaan kotia. Ystävien kanssa vietetystä ajasta, sillä on niitä, jotka ovat yksinäisiä. Kävelystä rannalla, sillä on niitä, jotka eivät kykene kävelemään. Pienet asiat, niistä elämä koostuu. Alusta loppuun jo tehty. Kaikki askeleet jo luovu. Sakian samainen seassa, ilon päälle, nyt tukkien keinossa tuoreet lehdet, polun syrjässä tulon juoksi. Helvetessä paljon terävät reunat, särkyä ennen päivä. Rajaa polkujen ääni. Tällä polulla askeleet uskaltavat lähelle. Kyyteettömät käsivarret yhä uudelleen kymmenestä tänne. Ilosta teet.
Täällä tuntua sateen tuoksi. Polvaren puissa vestyt veneet, aurinkon kirkkaan. Valon syvissä sulaa kaikki varmuut. Löytävät täydettään.
siunalla osallisuus olkoon meidän kanssamme. Tänään kirkkovuodessa vietetään pyhää kolminaisuuden päivää. Tälle sunnuntaille on omistettu Vanhan testamentin teksti, joka on hyvin tuttu, nimittäin Herran siunaus. 4. Mooseksen kirjasta luvusta 6 voimme lukea. Herra sanoi Moosekselle, sano Aaronille ja hänen pojilleen, kun siunaatte Israelin, lausukaa sille näin. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon sinulle kasvonsa ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Kun he näin siunaavat Israelin minun nimeni, minä annan sille siunauksen. Herran siunaus on hyvin tuttu. Sillä on siunattu lähtiöitä, saateltu matkalle. Herran siunauksen myötä on saateltu kirkkotilaisuuksissa alkavaa arkeen, palvelukseen ja tehtäviin. Herran siunaus on läsnä jokaisessa Jumalan palvelussa ja kirkollisessa toimituksessa. Niin kuin kuulimme, Herra antoi Moosekselle tehtäväksi välittää Aaronille ja hänen pojille tämän siunaus, jotta nuo pappisvirka ja tehtävä hoitavat voisivat sillä siunata Israelin kanssa. Eikä vain Israelin kansaa, vaan Herran siunauksella on siunattu kaikkia kansoja. Mekin olemme saaneet tuon siunauksen ottaa monesti vastaan. Tänäänkin juhannuksen päätteeksi Herran siunaus saatteli matkalle. Herran siunaus on tässäkin hetkessä läsnä, muistuttamassa meidän Jumalan hyvistä lahjoista, niin kuin saimme tuossa äskeisessä tutussa suvivirressä lauluja leistä. Kuten kuulimme, tänään vietetään myös suvivirren sunnuntaita. Eri puolilla maatamme Jumalan toivossa, kirkollisissa tilaisuuksissa, hartauksissa. Monissa muissa eri kokoontumisissa on tätä tuttua suvivirttä laulettu ja leisattu. On ihana asia, että sitä voidaan vielä laulaa ja leisata ihan sydämen tyydytyksi. Kukaan ei voi sitä ottaa meitä pois, vaikka välillä on ollut sellaisiakin keskusteluja ja äänenpainoja, että pitäisikö suvivirsi poistaa koulujen kevätjuhlista tai muista yhteisistä hetkistä. Ei sitä tarvitse poistaa. Se on osa suomalaista identiteettiä ja kulttuuria. Se on menneiden sukupolvien meille jättämä aarre, lahja. Samalla myös siunaus, jota mekin saamme omistaa, välittää eteenpäin, niin että myös tulevat sukupolvet kautta aikaa voisivat tuohon suvivirtaan omana aikanaan yhtyä. Tietoisena siitä, että elämä on Jumalan suuri lahja, siunaus ja tehtävä, että Jumala taivaan isä on turva polvesta polveen. Tuttu Herran siunaus tälle päivälle omistettuna voidaan tiivistää muutamaan
ydinajatuksen. Tuossa tutussa Herran siunauksessa pyydetään sitä, että Jumalan siunaus olisi läsnä, niin elämän myötä kuin vastoin käydessä. Usein ajatellaan, että se tuntuu niin helpolta ajatella, että se siunaus on juuri silloin, kun on niitä kevään kirkkaita päiviä. Tällaisia aurinkoisia lämpimien päiviä niin kuin tänään. Mutta Jumalan siunaus kätkeytyy usein ja monesti myös niihin poikkeuksiin, vastoinkäymisiin, hetkiin, joita on niin vaikea ymmärtää ja käsittää. Niissä on usein salattuja siunauksen siemeniä. Noiden hetkien, elämänvaiheiden ja tilanteiden merkityksen ymmärtää usein vasta jäljestäpäin. Näin ole Herran siunaus on läsnä arkena ja pyhänä. Se on läsnä kevään kirkkaana päivänä kuin syksyn synkkinä hetkinä. Toinen pyyntö liittyy siihen, että Jumala taivaan Isä kirkastaisi kasvonsa ja antaisi kasvonsa meidän puolelle, eikä peittäisi kasvoja. Aikanaan sanottiin, että silloin kun Jumala peittää kasvonsa, kun ihminen joutuu Jumalan kasvojen taakse, se on paljon mahdollinen tilanne. Siksi se rukous ja pyyntö on, että Jumala aina vääntäisi kasvonsa meidänkin puolelle, kirkastaisi niitä, että me saisimme olla hänen kasvonsa edessä. Silloin on hyvä ja turvallista olla. Apostoli aikanaan totesi, että tuo Jumalan siunaus, ja erityisesti Jumalan armo ja rakkaus, on niin kuin lämmin katse, joka aivan kuin paistaa Kristuksen kasvoista. Tuollaisen katseen, lämpimän, koskettavan, armattavan katseen, sai myös Pietari osakseen. Hän, joka oli kieltänyt Herransa ja Mestarinsa. Jaakob yhdessä painissa sai tunteen kokeen, että kaiken keskellä hän oli nähnyt Herransa kasvoista kasvoja. Kristukseen uskovana on turvallista ajatella, että Herran meidän vapahteemme ristinnaulitun ja ylösnouseen vapahteemme kasvot ovat tänäänkin meidän keskellämme. Siunaamassa elämäämme ja matkaamme täällä erityisesti ovat läsnä siinä lupauksessa, että me saamme armosta ja lahjaa uskoa synnit anteeksi annetuiksi tuon vapahteen Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä sovintoveressä. Jumalan armon ja rakkauden osallisuudessa saadaan tuntea erityistä siunausta ja huolenpitoa. Ja sitä rauhaa, jota Herran siunauksessa pyydetään. Toki ajallista rauhaa, onnea ja menestystä elämää, kaikkea hyvää, niin kuin tässä ajassa saamme toivottaa terveyttä. Mutta Herran rauha on jotakin vielä suurempaa. Se on sisimmän, se on sydämen rauha. Se on vapautta, rauhaa ja iloa Jumalan hengessä. Siihen vapauteen Kristus on itse meidän vapauttanut. Siksi ystäväni tänään tässä hetkessä, Herra siunatkoon sinua. Kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
Lämmin kiitos lausujille, soittajille, laulajille, teille kaikille, jotka olette mahdollistaneet tämän kauniin tunnon ja musiikkituotion kevään ihminen äänellä soi Luojan kunnia. Toivottavasti Valokankaan Annin runoa vaikeen. Olette itse kukin täällä kirkossa ja siellä etäyhteisön päässä voineet tuntea ja kokea, että tähän me olemme istuneet lepäämään. Tähän me olemme istuneet kuulemaan. Tähän me olemme istuneet laulamaan. Tähän me olemme istuneet kiittämään. Tästä on hyvä jatkaa. Oikein hyvää taivaallisen siunaamaa kesää teille kaikille. Tätä suviviiren suunnanpäivä, hyvän kolminaisuuden päivää. Hyvää alkavaa arkiviikkoa. Lähtekää rauhassa, olkaa rohkeat. Pitäkää hyvästä kiinni. Älkää vastatko pahaan pahalla. Tukekaa heikkoja, auttakaa sorrettuja. Kunnioittakaa kaikkia ihmisiä. Rakastakaa ja kaunottaa Herraa toinen toisiin. Hyvän hyvinvoinnissa iloitte. Kevään ihminen päälle soi Luojan kunnia.